Mä ottaisin ihan mielelläni tän Hunter-levelin, mutta... Vittu! Mene! Vittu, ota se ansa ylös siitä, saatanan, kiitos. Vittu, no toikin vielä, vittu! Vittu! Ei vittu niin lähellä, mutta kuitenkin niin saatanan kaukana. Voi vitula päähän. Siis mun piti oikeesti tehdä tästä tämmönen video. Siis oikeesti video, kun mä otan tän Ysisi Hunterin. Kuten huomatta, se tuli tossa. Niin mä sitten edelleen kuuntelen tällaista biisiä tässä samalla. Ei esterijuhlit täällä, on aurinko päämme päällä. Niin ei, nyt ei sit tullutkaan hienoa video tästä. Vittu, mä jotenkin en kattonut ollenkaan tota Expaa, vaan en on vittu ihan vitun sama. No, mulla oli ihan niinku eri suunnitelma, mitä mä niinku teen tässä videossa ja mitä mä sanon ja tolleen, mut ei se kai sit vaan maha mitään. Mä mitään kapeaa tarvii, koska mulla on ne kaikki jo EOS-skapessa, eli Runescape 3, niin vittu tuo mitään kapea mene ostamaan. Jees, eli nyt mulla olisi niinku tarkoitus vetää tämmösiä pieniä niinku irtolevutuksia ja sitten ensinnäkin myydään muut ginit ja vetää muutamat tämmöset irtolevutukset. En nyt jaksa niistä selittää sen enempää, mutta muutama levu pitäisi saada ylös ja sitten lähinnä siis 50 Thieving ja 50 Agility, joissain siis me kauaisiin. Niin sitten sen jälkeen mä alan kuukkaille Afkau Cookingia ja sitten mä saan vähän afkata ja katsoa Game of Thronesia ja tommosia, mitä mun on pitänyt jo kauan aikaa katsoa, mutta en oo pystynyt sen takia, kun tää Hunter ei on nyt ollut mikään kaikkein afkein skilli kuitenkaan. Niin tosissaan sit alan cookingin vetää sitten, minkä takia mä ostan ne 50 Agility ja 50 Thieving, niin on sen takia, että mä menen tonne Rogue Esteniin sitä cookingia kuitenkin kehittää. Niin sitten sen jälkeen mä pystyn niinku tradessille kauppiaille sieltä ja ostaa lockpickkejä ja bronze knife. Jos niissä, mä en tiedä itse asiassa, että onks niitä täällä OSRS. Tai ainakin, jos on, niin mä ostan aina ne kaupat tyhjäksi sieltä. Ihan sen takia, että sit tekee voittoa. Ja sit mä niillä bronze knifeillä pystyn kehittämään rangeja tolleen. Joo, tosissaan tämän verran tulit siinä, että mähän myyn noit vähän aikaa sitten 10 000. Itse asiassa viikko sitten myin 10 000 ja nyt tällä hetkellä mulla on noita tovereja. Black Gene ei ole oikeastaan mitään. Päästetään pupu vapaaksi. Mut joo. Tästä tuli erilainen video, mitä mä suunnittelin, kun mä vahingoksi otin ton levelin. Mut joo, tästä jatketaan. Ja joo.